Mikä on tämän hetken trendi sohvamarkkinoilla? No kyllä se on nyt nimenomaan kotimaiset ja sirot, kauniit kalusteet. Ja siinä me ollaan oltu Valveella ja tehty todella kiva kotimainen sohvamallisto käsityönä Lahdessa. Se on ihan mahtava huomata, että asiakkaat haluaa taas nahkasohvia, koska meillä on vähän nahkahistoriaakin, että ollaan toimittu aikanaan nahkasohvia erikoisliikkeenä joskus 60-80-luvulla. Ja me voidaan taas ottaa esiin sitä meidän vanhaa nahkaosaamista tähän päivään. Meillä on sitten tietyt värit, jotka tällä hetkellä asiakkaita viehättää. Nahka saa näyttää nahalta. Konjakkiväri, eli tavallaan kansanomaisin ruskea. Se on äärimmäisen hyvä vaihtoehto ja myös pitkäikäinen. Nahahoitohan on äärimmäisen helppoa, että se on oikeastaan vain kostea liina siivouksen yhteydessä. Mitä muita värejä nahkasta voi saada? No, tietysti musta on aina semmoinen klassikko, joka toimii varmaan vuosikymmenestä vuosikymmeneen. Ja sitten tiettyjä erikoisvärejä, mitä meiltä kyllä löytyy. No nyt vaan rohkeasti sitten kokeilemaan.